Hei, mussut ja mulkut. 3dtuning.com. Tämmönen saitti, missä voi tuunailla virtuaalisesti autoja. Mä tässä valitsin S-sarjan Mersun ensimmäiseksi tuunauskohteeksi. Katsotaan, minkälaisia kikkuloita tähän voi laittaa ja mitä kaikkea tämän kanssa voi tehdä. Tän näköinen on tää lähtökohta. Tyylikkään näköinen kiesi. Mennään tätä listalta, eli renkaat. Renkaat saisi valita nyt sitten niinku ensimmäiseksi, että renkaita on sitten aika monta kymmentä miljardia erilaista, joten tämä on vähän ehkä työläs. Nämä rengasvalmistajat ei sinänsä kerro mulle yhtään mitään. Joo, tuttuja nimiä siellä on, mutta itse asiassa tosta voisi, että pidetään mustana toi mese, niin noin voisi. Noin näyttäisi tyylikkäältä. Saaks tätä ne on vain yhtä kokoa. Puskuri. Tässä on kahta erilaista tehdasmallia. Toi näyttää vähän modernilta. Mä en ihan jokaista tukkeamman läpi, koska hops, tää pyörii aika herkästi. Koska tähän meni sitten ikä ja terveys. No ei kumpaakaan kyllä enää on, mutta olisiko täällä mitään? Tuosta on vähän testarossa mieleen. Tämä nuorentaa tätä autoa tosi paljon, tää toi puskuri kyllä. Mä menen sillä. Takapuskuriks. No, tämä onko se joku lista vaan tänne? Eikö se oikein muuttuisi vähän enemmänkin? Faktori 2. Pikkusen tän eri kuvakulma tuohon, niin näkee ehkä vähän enemmän, että tämä voisi olla ihan hyvä, tyylikäs, yksinkertainen. Ei toi itse asiassa, no en tiedä. Toi näyttää vähän liikaa semmoista, niinku tulee alaleuka mieleen tosta. Jännästi, en tiedä miksi. Näitä on kyllä vaihtoehtoja on paljon täällä. Mä luulen, että mä valitsin sen yhden, kun mä ehkä täältä vielä löydän. Mä en muista mikä se oli. Se oli tää. Ja on toi kyllä vähän turhan laatikkomainen. Se tästä seuraavaa. Toi. Toi vähän liian urheiluautomainen. Tää. Mennään tämmöisellä vähän tyylikkäämmän linjalla. Sitten helmat. Ne vois olla vähän järeemmät. Mutta ei kuitenkaan mitkään ihan hirveet siivet. Mennään tuolla. Täältä saa vissiin vaihtaa. Joo, täältä saa vaihtaa pelkän helman väriä, joten tehdään semmonen juttu, pidetään vihreä ihan kauhean. Vähän värittää tätä autoa muuten kuin yksiväriseksi. Mä tiedän, että se näyttää tosi tyhmältä ja urpolta, mutta semmoista se on. Elämä, tuot saa vaihtaa. Mä haluan valkoisen sinne. Pysyköhän toi väri tossa nyt? Jos mä otan puskurille saman, niin joo. Jeesus, toi näyttää kyllä aika kauhealta. Kokeillaan vetää siihen valkoiseksi. Sitten toi kans valkoiseksi. Joo. Takapuoli kans valkoiseksi. Tää on kyllä aika karmaisevan näköinen keksintö. Joo, pistää se takaisin mustaksi vaan. Ajovalot. Ei. Siniset. Voiko näitä vaihtaa väriä? Ei. Ne on sen se väristä, mitkä tosta tulee. Eli ei voi vaihtaa väriä niistä. Koska toi on kyllä hirveän kirkkaat. Saisi olla tummemmat noin. No, toi vaihtaa vaan sisävalot. Okei, joo. Ei näistä nyt oikein kyllä mikään ole. Toi on ihan hirveän näköinen. Tän pistää tämän tumman. Tummat etuvalot. Takavalot.
Se menee varmaan täällä jollain näistä, kyllä se on tää musta. Tai toi. Toi on ehkä parempi. Ei kun näkin, siinä on luomet tonne. Okei. Okay. Saanko näitten väriä vaihtaa? Ei. Nääkin on yhtä tiettyä väriä vaan. Siipi. Tää, onko tää nyt kattosiipi? On. Täällä on vaan hirveet tai vielä hirveämpiä vaihtoehtoja. Nyt tässä on semmonen ongelma, että mistä mä saan nää pois, jos... Itse asiassa toi voisi olla... Toi voisi olla itse asiassa tyylikäs vaihtoehto toi. Tää menee jo liian hurjaksi. No, en pistän tää tota... Toi... Tää kääntyy vähän sukkalaan. Sitten vielä taakse siipi, jota me ei kyllä tule laittaa mitään tuommoista lintulautaa. Tästä joku tämmönen hillitty. Hyvin hillitty. Pieni spoileri. Toi voisi olla, mutta toki on pikkusen liian krumeluuria. Joo. Konepelti. Factory 6. Toi on muuten väärin. Okei. No ei, mennään tuolla ihan normaalilla. Onks täällä lisävaihtoehto? Ei. Helmat. Ei ku, noi. Mitkä nää nyt on? Etulokasuojat. Tänne tuli reikiä. Erilaiset reijät. Vielä erilaiset reijät. Toi näyttää aika hurjalta. Ei tässä... Ehkä vois ihan tommoset... No on noin vähän kyllä liian... Liian bling bling ja pistetään täältä tommonen ihan... Ihan pikkuset... Lisäaukot, peilit... Näitä on kanssa aika paljon... Erilaisia... Se on vilkkupeili... Joo, toi on parempi vilkkupeili, maski... Toi on aika tyylikäs. Mm. Toi ei kyllä oikein toimi. Hetkinen, faktori oli toi. Se on jompikumpi näistä. Sanoisin, että tää on kyllä ehkä tyylikkäämpi. Scoopia. Hetkinen, tää tulee katolle. Luulen, että me ei kyllä tarvita siinä tällaisesta mitään. Ei pistä sieltä, mutta tota... Konepellille. Tässä kuitenkin vähän äkäisempää mottuja pistää muhimaan, niin pitää olla vähän sen lisää ilmanottoa. Jessus sentään. Se on näköinen. Näyttää niinku Mersun merkki olisi tuossa keulassa tai tuossa tuulettimessa. Mikä ilmaa tuossa? Joo, ei kyllä näyttää yläpäästä. Tollainen ihan perus. Peruskikkula. Sitten maalauksia. Mä en oikein usko, että tähän tämän sorttiseen autoon kuuluisi mitään. Mitään tällaisia tota, teippauksia tai muita. Muita systeemeitä. Background. Vähän sopivampi kuva tähän hommaan. Tän näköinen Mersu löytyy tällä kertaa. Tämähän on aika... Tyylikäs vehje. Ei ehkä ihan sellainen, minkä itse valitsisin, mutta tota, kuitenkin. Ja koska äsken rakenneltiin tommonen eurooppalainen edustusauto, niin tehdään sama sitten itäpuolen vaihtoehdolla. Volgaa ei ollut valitsevana, joten otin tämän luksusladan. Ja katsotaan, minkälaisia kikkuloita tämmöiseen vehkeeseen taas laitettua. Siinä missä Mersu oli tyylikäs mustana, niin me varmaan mennään tämmöisellä Venäjän punaisella. Täällä käytetään renkaista liikkeelle. Tosiaan renkaista en taas osaa sanoa yhtään mitään, mikä niistä olisi, mikä on hieno tai hyvä tai... Mikä on mitäkin. Mä kliksuttelen nää renkaat täällä ihan vaan arpomalla. BBS on tuttu nimi ainakin jostain. Saisi olla kyllä silleen hillityn näköiset, että ne sopii tämmöseen niinku edustusvehkeeseen. Suffeloidaan tosta tommonen Rapid. No ja nyt se ihan kelvot. Saaks näitten väriä nyt vaihdettu vieläkään? Ei.
Mielestäni nämä jotenkin sai vaihdettua nämä renkaidenkin värit, mutta ei sitten. Kata pistää, toimiko tässä vallot. Hyvin toimii. Pitkät teit tosin mene päälle. Puskuri. Tehdaspuskuri. Toinen tehdaspuskuri ja custom. Jessus sentään. Joo. Mikäs näistä nyt olisi semmonen edustavampi malli? No. Aina olla toinen, että on vähän jotain tyyliä, mutta valitettavasti tämän väriä ei pääse vaihtamaan. Nyt posta vaihtuu. Hyvä, hyvä, hyvä. Se ei varmaan nää. Joo, se oikein, se oli tuolta valittu. Okei, fine. Hyvä, hyvä. Takapuskuri. Täällä on samat samat vaihtoehdot. Perhana. Samat vaihtoehdot. Factory. Joo. Tuossa puskuri pois. Tämä en ymmärtänyt koskaan, että mitä hienoa se ottaa se puskuri sitä helvettiä. Oho. Siinä on sportti. Jessus sentään, mikä ahteri. Tässähän ei katsota sitä, että ne on samaa sarjaa, vaan että mitkä sointuu minkäkin kanssa. Toi voisi olla ihan kelpo. Joo, ei, mikä se näistä nyt oli? Toi. Mennään sillä. Listat sivuille. Ja näistä täälläkin valitaan toi mattaväri ja... Niin, periaatteessa pitäisi kromia olla, mutta tässä ei tarvitse kromivaihtoehtoja olla. Matta punaisella mennään. Toi näyttäisi aika hyvältä. Toi. Tossa on tuollainen pieni rypytys. Olisiko tää vielä parempi? No, se on aika samanlainen. Kyllä otetaan se tosta toi. Onko se tämä? Oli. Aja valot. Kaksi vaihtoehtoa. Näistä toi tehdas on kyllä parempi. Täällä on useampi vaihtoehto. Tuosta tulee vähän jenkkirassi mieleen. Kyllä, ideana. Olisi ihan kelpo. Sitten on liikaa vähän rallivehkeitä. Täällä onkin aika paljon vaihtoehtoja. Täällä on tosi paljon vaihtoehtoja. Valinnan vaikeus. Oikeasti jos tuunaamassa tämmöistä vehettä, niin kyllä tästä tulisi melkoinen valinnan vaikeus, että minkä näistä kaikista. Toi muuten olisi aika hyvä. Valitsis. Aha, täällä on luomet. Ei ainakaan toi, olisiko se tossa tuisi kuitenkin korin väriset. No se on itse saanut. Tai siis vaihtoehto loppuu siihen. Ei spoileria. Paitsi jos löytyy joku oikein hillitty. Ei kun tää tuli tänne katolle. No se on vielä vähemmän sit sitä. Toi voisi olla. Se on aika tyylikkään näköinen. Sitten se itse spoileri. Taas katsotaan, että se olisi jokseenkin hillitty. Toi voisi olla. Se muistuttaa vähän niinku amerikkalaisten semmoista antennia, mikä niissä limusiineissa. Scoop. Katolle. Jotainkin konepellillä. Täälläkään ei mitään ihan hillittyä ole. Tollanen. Töttörö. Joo, ei. Ei, kyllä se pitää olla toi faktori, koska tää on kuitenkin edustusvehje, niin se ei passaa olla liian. Itseasiassa toi olisi. Helmat. Joo, ei, faktorilla mennään. Itseasiassa toi olikaan faktori toi. Oho, täällä on kuinka paljon näitä. Totta, totta, totta. Tossa on muuten edustuksellinen näkönä. Joo, tää nyt ei ehkä ihan ole edustuspeli samassa tavassa, missä se Mersu oli, mutta aika kaukana itse asiassa semmoisessa, jos ihan tarkkoja ollaan. Katto voitais tehdä mustaksi. Mustaksi. Itse asiassa toi lippa tuota kans mustaksi. Spoileri. No niin, läpäivän leikki. Mutta tämmönen näköinen kikkula tuli tästä. Ensi kerralla tuunataan joku muu auto, tehdään jotain ihan jännempää.
Heipä hei.